etsitään semmoista ongelmaa. Aivan varmaan riittää. Katsotaan mitä me näistä saadaan kokattua taas. Onks sä ajellut? Ei. Kyllä joka vedolla kuuntelee, että lentääks sieltä jotain. Joo, täällähän meillä tää pilpuri onkin. Sami on hakenut sen särjöstä tänne. Tämähän on Dyno-reissulle lähtöyrityksen jäljiltä. Ei kai se oo kun napista käyntiin vetoja. Tämähän on aina niin, että kyllä se sit lähtee sieltä. Joo. Henkka, missä me ollaan? Ollaan Tunnet vai Samuli? Alasjärvellä. Ei sentään Huankoskella. Ei sentään Huankoskella vielä ainakaan. Niin. Joo. Nyt otettaisiin sit auto ulos ja sittenhän se väärinpäin. Täällä on sulle lahjuksia. Mitä sä nyt tehdä? Nyt oli pojan paha. Menikö? Häh? Eikö se hieno? Ihan samaa näköä. Täällä ollaan. Henri touhuaa adapterit kiinni ja sitten tonne dynoon kiinni ja sitten viritellään vähän pakoputkia tänne ja jäähdytysputket. Sitten päästään särkemään vehkeet. Vai Samuli Dyno? No ne oli sitten hyviä ne Ferrita-venttiilit. Tää on siitä hauska tää mun työ, kun maksetaan särkin. Ei me oo mitään maksettu. Siinä se kausi. A few moments later. Me ollaan vähän dynolla ajeltu sitten useampi veto ja etsitään semmoista ongelmaa, että meillä tekee puolet moottorista aika kovasti töitä ja puolet moottorista sit ei tee niin kovasti töitä. Ollaan nyt sitten sitä ihmetelty ja päädytty siihen, että ahtimesta täytyy löytyä jotain, että näähän on niinku reverse flow eli tavallinen ahdin ja reverse flow ahdin ja nyt se reverse on ollut jo valusta, niin huomattiin, että on tosi erilainen. Nyt ruvetaan sitten tutkimaan, että mitä me löydetään. Mitään ei ole rikki saatu. Sehän on positiivista. Vai mikä? Ei vielä. Toikaan ei ole kyllä ikinä irronnut noin helposti. Kato siellä on. Mut mepä vähän rassaillaan. Alkaa tässä.
2,000 years later. Montas? 8 kun meillä nyt on näitä. Niin taitaa olla, jos kaikki nostetaan. Milloinkas nää on? 2019. 2019 Australiassa oli tää. Sitten tuli toi. Sitten kokeiltiin tota. Nyt tuli tämmönen. Nää vaihdettiin pois kun meni vähän laakeria läpi sieltä. Montako laitetaan? No montako laitetaan? Niitä on vielä yksi kierros lisää. Niin tässä on vaan toisen puolen. Niin. Katsotaan mitä me näistä saadaan kokattua taas. Kaikki putkeet peräkkäin. Sami, nyt on kesäaika pitkällä jo. Ootko sä ajellut? Ei. Et oo ajellut. Ollut vähän hiljasta ajelurintamalla. No. Ei ollut millään ajelu. Polkupyörällä. Niin. Tässähän tää auto on seissyt. Niin, tässä se on vuoden se. Aika tasan vuoden kohta paikalla. Ei oo. Miksi ei oo ajettu? Meillä on ollut vähän moottorihuoli. Niin. Moottori. Vuosi sitten Kymiringillä hajotettiin eka ja sitten Dynolla toka ja Kyllä. sitten tehtiin taas ja nyt ollaan taas vähän ihmetelty ja fiksattu. On meillä ollut aika paljon ihmeteltävää. Nythän meillä tulee sitten täällä uudet turbot. Tuolla on toinen pesä. Uunissa on pakopesät. Sitten meillä tulee... Mitäs muuta uutta meillä tulee? Turbojen öljyn paluu. Säiliö. Muutetaan. Joku laittaa joku pihvi. Joo, niitä on reilusti. Mut joo, tulee erilaiset ahtimet, nyt pitää tehdä ahtoputket uusiksi. Muut letkut näytti sopivan ihan hyvin. Tosiaan ahtoputket tehdään uudelleen ja sitten pakopesät, hukkaporttien paikat tehdään uudelleen. Meillä on täällä Turbosmartin laatikosta tuli noin huoltosarjat hukkaportteihin, niin ne. Sitten me laitetaan blow-offit myöskin. Täällähän on rehu. Täällä on putkitukset tehty ja öljynpaluu löytyy. Ja hukkaportin putkikin on hitsattu, mutta ei ole vielä kiinni. Tällä puolella puuttuu vielä aahtoputki. Hukkiksen putki on valmis, mutta se käy kiinni. Meillähän oli aiemmin tässä peilikuva-ahtimet, mutta nyt me on vaihdettu ne niin, että ne on samanlaiset. Eli täällä hukkis on tuolla alaspäin ja ahdin on niinku pakosarjasta. Nyt pakosarjasta ylöspäin on ahdin ja hukkis on alaspäin ja tällä puolella ahdin tulee pakosarjan alapuolelle ja hukkis on. Noi peilikuva-ahtimet, niin ne ei ollut laadultaan vastaavunut puolelta toiselle. Meillä oli tässä Dynossa isoja ongelmia, että tämä kone teki toispuoleisesti töitä ja siihen oli useampikin syy, mutta yksi iso syy on se, että ne ahtimet ei ollut samanlaisia puolelta toiselle. Sitten me kokeiltiin yhtä komboa, missä oli jo samanlaiset ahtimet puolelta toiselle, eli ei peilikuvat, vaan identtiset. Ja siinä kävi sitten muiden muutoksien kanssa niin, että ne ahtimet loppui ihan kesken, että ne meni ylikierroksille ja ei oikein tapahtunut enää mitään. Niin nyt sitten vaihdettiin vielä ahdinmallia semmoiseen, mikä oli nyt suositus, että tää pitäisi toimia melko hyvin ja meidän omien laskelmienkin mukaan pitäisi olla ihan ok. Sitten meillä rupeakin näitä ahtimia lojumaan täällä yksi sun toinen ympäri ämpäri. Mitäs kello? 609. 609. Mihin me mennään? Alajärvelle. Alajärvelle lähdetään työttelemään. Vastahan me sieltä tultiin eilen 10 aikaa. Dynollehan me ollaan nyt menossa vasta ekaa kertaa.
tonnissa on kilopyyntiä. 1,1 ja 5 ja 1,2 ja 5,5 1,25 ja 6 tonnia 1,35, 7 tonnia 1,4 ja 8 tonnia 1,5 ja se työntää sen yli 1300 navoille. Aivan varmaan riittää. Mitäs tossa nyt oli edelliseen vetoon enemmän? 500 heppaa navoilta enemmän. Niin siis sillä perusjousipaineella tuli jo 200 heppaa enemmän navoilla. Sillä pelkällä hukkaportin jousipaineella. Missäs siellä nyt on yli tonnin menee vääntö? Joo, tuolla on tonnin raja, että se menee 4 ja niin kuin 4 varmaan lähtee jostain tonnista. Se lähtee yli tonnista nyt se veto. Katsotaan nyt se tiedonkeruu, mitä oli pakolämmöt noissa veossa. Ja katsotaan samalla ne ennakot läpi sieltä vielä sieltä. Pakotustasot näyttää hyvältä. Imulämmöt näyttää ok. Miltä Sami näyttää? Hyvältä. Nyt näyttää kerrankin oikein hyvältä. Pommiluukkuja ootellessa. Niin, kyllä. Kyllä joka vedolla kuuntelee, että lentääkö se